Kun sarjatuli alkoi, olin juuri torkahtanut. Tunnistin Kalasnikovien äänen unen läpi, ja kun avasin silmäni, näin suuliekkeen leiskahtelun tien itäpuolella, vajaan kilometrin päässä panssariajoneuvostamme, joka oli palaamassa Kabuliin. Minne tytöt kadonneet on ollut mun tämänastisen urani ehkä kaikkein raskain ja myös pisin projekti. Se sai alkunsa jo vuonna 2003, kun mä olin mukana Yleisradion Kabul kutsuu-projektissa, ja silloin päätin, että jotain mä kirjoitan vielä Afganistanista joku päivä. Mutta että miten tämä olisi mahdollista, miten joku Maria Kallio esimerkiksi voisi lähteä Afganistaniin. Kehitin semmoisen fiktiivisen EU-projektin, jossa Maria on kouluttamassa Afganistanin avattavan uuden poliisikoulun opettajia, ja lopulta hän matkustaa koulun avajaisiin. Tyypillistä Mariaa ottaa turhia riskejä. Koitanko kääntyä? Kuljettajamme alikersantti Jere Numminen kysyi esimieheltään. Majori Lauri Vala ei ehtinyt vastata, kun ensimmäisenä ajava auto räjähti. Maria palaa Afganistanista sydänkaarrella. Kotimaassa hänet houkutellaan Länsi-Uudenmaan poliisipiiriin, eli entiseen Espoon poliisiin, epätyypilliseen rikollisuuteen erikoistuneeseen Soluun. Siellä hän ilokseen saa työkaverekseen vanhat kunnot Ville Puupposen ja Pekka Koivun. Ensitöikseen Marian Solu saa tutkittavakseen 3 maahanmuuttajataustaisen tytön katoamisen. Heitä yhdistää tyttökerho Tapiolan Otsolahden tiellä, paikka jossa Marian tytär Iida myös tapaa käydä. Mutta yhdistääkö näiden tyttöjen kohtalo joku muukin vielä? Maria, Puupponen ja Koivu eivät millään haluaisi uskoa, että kyseessä olisi sarjamurhaaja.